Hei, tervetuloa tänne Tellus Centeriin ja sitten sieltä webinaarin kautta myös. Unelmien työpäivä alkaa olla tässä iltapäivässä ja tämän seuraavan parikymmentä minuuttisen aikana sä saat nyt ehkä semmoisen vähän sen pysähtymisen ja rauhoittumisen kokemuksen. Ja niin kuin Toni hienosti sanoi, että jos ihmissuhteet stressaa, niin nyt tulee sellaiseenkin jotakin oivalluksia toivottavasti ja enemmän puhun meidän suhteesta itseemme, eli siitä kuitenkin aika ehkä elämämme tärkeimmästä ihmissuhteesta, siitä, että miten mä suhtaudun itseeni. Mun nimi on Mia Huitti ja mä toimin stressivalmentajana. Ja mun jotenkin iso intohimo on se, että mä auttaisin ihmisiä löytämään sen työn ilon ja innostuksen ja semmoisen hyvän oloon ja semmoisen voimaantumisen kautta, että mä voin itse tehdä omalle hyvinvoinnilleni paljonkin ja mitä kaikkea sille voin tehdä. Tämän parikymmentä minuuttisen aikana mä toivon, että sä oivallat itsestäsi ehkä jotakin uutta. Ja sitten me kokeillaan kahta työkalua, jonka avulla sä voit lievittää sun stressiä siellä arjessa. Ja jotenkin mä ajattelen myös, että olisi ihan mahtavaa, jos stressin hoitamisesta tulisi sellaista niin kuin hampaitten harjaus. Että se on ihan yhtä selvästi, kun mä käyn suihkussa tai pesen hampaat, niin totta kai mä tässä nykyisessä hektisessä elämässä, niin mä hoidan myös mun stressiä. Se ei ole sen kummallisempi juttu. Et illalla, kun mä menen sänkyyn ja mä huomaan, että ai hitsi, mä unohdin pestä hampaat, niin mähän menen pesemään ne. Taikka sitten, ai mä unohdin tänään tehdä jonkun stressinhallintaharjoituksen, niin mäpäs teen sen vielä tässä ennen kuin mä nukahan, jotta mä saan hyvät yöunet ja mä palaudun hyvin. Ja se yöunia ei voi koskaan varmaan riittävästi korostaa. Mutta tämä on se seuraavan setin aihe. Mä en ole aina ollut näin jotenkin kiinnostunut stressistä tai innostunut tai iloinen tai ylipäätään kiitollinen tästä elämästä. Mulla oli vähän sen vaikeampi kausi. Ja oikeastaan siihen oli johtanut jo se, että mä oon aina ollut semmoinen suorittaja, täydellisyyden tavoittelija. Jaana puhui tuossa aikaisemmin esimerkiksi just siitä, että mikä on riittävästi? Mihin me ollaan tyytyväisiä? Mä en ollut ikinä tyytyväinen mihinkään itsessäni. Mä olin suorittanut 2 korkeakoulututkintoa. Alle 30-vuotiaana mä olin edennyt pankinjohtajaksi. Silti musta tuntui aina, että mä en riitä. Mun täytyy olla jotakin enemmän. Ja mun täytyy vielä enemmän saavuttaa tässä elämässä. Ja mun CV:n täytyy näyttää hirveän hyvältä. Aamulla kuulitte uravalmentaja Pajusen Riikkaa, niin me oltiin samassa työpaikassa, jossa mäkin toimin sitten myös headhunterina. Mä tiesin, että me etsitään pääosin työtehtäviin sellaisia ihmisiä, jotka on suorittajia, täydellisyyden tavoittelijoita, semmoisia paahtajia, jotka vetää tuolla tukkaputkella. Sellainen mäkin olin. Jakkupuku päällä, tukkaputkella, pendoliinolla, Tampere-Helsinkin väliä, kunnes mun oli sitten pakko pysähtyä. Ja mä ajattelin, että mulle piti tapahtua tämän kaiken, jotta mä pysähdyin, jotta mä ymmärsin, että mikä tässä elämässä oikeasti on merkityksellistä. Ja monestihan, kun me koetaan jotakin semmoista voimakasta, ehkä jopa järkyttävääkin, niin sen jälkeen meidän elämäarvot menee vähän uusiksi. Ja sillä kävi mulle. Mä olin ollut se suorittaja täydellisyyden tavoittelija, kunnes sitten 2010 mä sain ensin keskoskaksoset, jotka taisteli siellä keskoskaapissa hengestään aika pitkään. Alle siitä 13 kuukauden päästä mä sain heille yllätyspikkuveljen, joka myös syntyi ennenaikaisena, sairasteli tosi paljon ja oli myöskin tosi huolissaan siitä, että selviytyykö hän tähän elämään minkäänlaisessa kunnossa. Siinä samassa, kun tämä kaikki tapahtui 13 kuukauden sisällä, me huomattiin, että meidän juuri ostettu omakotitalo oli umpihomeessa. Eli mä ajattelen, että tietenkin tämmöinen keskoskaksosten syntymä olisi jo yksi aika semmoinen iso elämäntapahtuma, joka saisi stressipisteet aika korkealle, mutta sitten mulle piti tapahtua niitä riittävän monta, jotta mä ymmärsin pysähtyä. Lapset tosiaan oli siis hengenvaarallisesti välillä sairaita. Mun mies sairasti myös silloin tosi paljon ja
voitte kuvitella ne oikeudenkäynnit ja kaikki ne homeisen omaisuuden tuhoamiset, niin ne on aika semmoista tuskallista puuhaa. Kun lapset alkoi sitten jossain kohti, että ne selviytyy ja ne ehkä nyt kaikki on hengissä, niin sitten tuli mun vuoro romahtaa. Ja mun fysiikka oli tosi huonossa kunnossa, mulla oli jatkuvia migreeneitä, joita aina katkaistiin terveyskeskuspäivystyksissä, ne ei muuten katkennut. Mulla oli jatkuvia fibromyalgiakipuja, jatkuvia niskahartiasärkyjä, suolistovaivoja, rannekanavaoireyhtymää, ihan muutamia mainitakseni, mutta mun fysiikka oli tosi huonossa kunnossa ja mun mieli oli siinä kunnossa, että mulla oli oikeasti kaksi vaihtoehtoa. Mä ajattelin vaan, että mä haluan päästä pois tästä mun elämästä ja joko niin, että mä teen itselleni jotain tai sitten, että avioeron kautta mä pääsen edes viikoksi irti tästä perhehelvetistä, joksi mä sen silloin koin. Mulla annettiin 2 vuoden niin kun palautumisennuste, että sä oot niin syvässä masennuksessa, että sulla menee ainakin 2 vuotta. Mä sain nukahtamislääkkeet, rauhoittavat lääkkeet, unilääkkeet, masennuslääkkeet ja vähän potkua persuksi, että koita pärjätä, 2 vuotta tässä menee. Mutta onneksi mä olin silloinkin vielä pikkasen suorittaja. Mä ajattelin, että ei tää nyt ihan näin voi mennä. Ja löysin sitten sellaisen kirjan, jonka kannessa luvattiin, että 6 minuutissa sä voit hoitaa kaikki elämäsi ongelmat kuntoon. Ja mä ajattelin, että aika siistiä tavallaan, mutta ajattelin myös, että aika humpuukia, että ei voi tapahtua. No, joka tapauksessa se johti siihen, että mä löysin tällaisia helppoja harjoituksia, jonka avulla mä lievitin mun stressiä päivittäin. Ja koska mä olin suorittaja vielä, niin mä suoritin niitä. Ja se oli hyvä juttu siinä kohtaa. Mutta mä oivalsin myös sen, että mistä tulee se meidän suurin stressi ja mistä tulee se meidän suurin kuormitus. Ja jotenkin näiden 2 yhdistelmä, että sen syyn oivaltaminen ja sitten työkalujen löytäminen siihen, niin oli se mikä pelasti, mutta mun ei tarvinnut hankkia itseäni pois täältä, vaan mä löysin semmoisen kiitollisuuden tästä elämästä. Mä ajattelin, että totta kai mä haluan elää. Ja tässä meni muutamia viikkoja, ehkä kuukausia, kun niiden harjoitusten ja oivallusten myötä tämä elämä alkoi näyttää paljon kirkkaammalta. Ja ever since, niin mä oon sitten lähtenyt sieltä mun uraputkesta ja teen tämän työn ilon ilosanoman ja tämmöisen vapaa-ajan myös ilon ilosanoman levittämistä. Ja unelmien työpäivä ja ylipäätään work goes happy on ihan mieletön juttu, koska on meidän hyvä pysähtyä vaikkapa juurikin yhtenä päivänä sen äärelle, että mikä on se meidän unelmien työpäivä tai mikä tekee mut onnelliseksi tai mikä kuormittaa mua kaikista eniten. Ennen kuin me edetään, niin tehdään ensimmäinen harjoitus. Niin kuin sanottua, niin tämä stressin hoitaminen voi olla niin kuin hampaiden harjaamista. Ota hyvä asento, tuo toinen käsi vatsan päälle ja toinen käsi rintakehän päälle. Sä voit vaikka sulkea silmät, niin sä pystyt paremmin aistimaan sitä sun hengitystä. Jatka hengittämistä ihan samalla tavalla kuin sä äskenkin hengität ja tunnustele, että kumpi käsi sulla liikkuu enemmän, se ylempi vai alempi käsi. Jos se on se ylempi käsi, niin sä todennäköisesti hengität tämmöistä vähän stressaantunutta pintahengitystä. Koita nyt siirtää se hengitys sillä tavalla, että se vatsa saakin pullistua. Nyt ei tarvitsekaan vetää sitä vatsaa sisään, vaan nenän kautta sisään, vatsa pullistuu ja nenän kautta ulos. Ihan tyhjäksi keuhkot. Hengitä seuraavan kerran sisään sillä tavalla, että sä lasket 4 sisään hengityksellä. Pidätät hengitystä hieman ja koita pidentää ulos hengitystä silleen, että sä lasket 8. 4 hengittämällä sisään. Lyhyt pidätys. Ja 8 laskien ulos. Ota vielä 1. Nenän kautta sisään ja pidennä ulos hengitystä. Hyvä, miltä tuntui? Mulla ainakin kirkastuu tämä maailma kummasti ihan tämmöisen lyhkäisen hengitysharjoituksen myötä. Tätä sä voit käyttää
ihan missä vaan, milloin vaan. Sun ei tarvitse käyttää näitä käsiä, vaan tällä sä ainoastaan tunnustelit sen, että miltä sun kehossa tuntuu silloin, kun sä hengität tänne palleaan asti. Ja ennen kaikkea pidennät sitä uloshengitystä. Kun me pidennetään uloshengitystä, niin meidän hermosto rauhoittuu ja stressi lievittyy. Nämä on ihania juttuja ja ei tosiaan ota aikaa. Me tehdään tuossa lopuksi vielä sellainen 3 minuutin harjoitus. Se ottaa sen 3 minuuttia, mutta tämän harjoituksen sä voit tehdä liikennevaloissa, hississä, bussia odottaessa, missä vaan. Yes. Eli harjoitukset plus sitten se oivallus siitä, että mikä aiheuttaa, mikä kuormittaa meitä kaikista eniten. Kreikkalainen stoalainen filosofi Epiktetos on joskus vuonna 50 about todennut, että asiat eivät stressaa meitä, tai ei ehkä käyttänyt juuri tätä stressaa-sanaa, vaan asiat eivät järkytä meitä, vaan se, miten me suhtaudutaan asioihin. Se oli se yksi iso oivallus, mikä aluksi ärsytti mua, koska mä olin ajatellut, että mun stressin syy on aina siellä mun ulkopuolella. Se on vaikka se anoppi, joka ei päässyt auttaan, tai se esimies, joka ärsytti mua, tai ylipäätään joku mun ulkopuolella oleva juttu. Mutta kun mä oivalsin, että okei, no, jos on näin, että se, miten mä suhtaudun asioihin, on se mun suurin kuormittava tekijä, se, mikä eniten mua stressaa ja ajaa ehkä mut sinne uupumuksen partaalle tai jopa sinne uupumukseen, niin silloinhan mä voin tehdä sille asialle jotakin. Sitten mun täytyy tonkia, että no mistä se tulee se mun suhtautuminen, mistä se rakentuu se mun suhtautumistapa. Ja se oli kiinnostavaa, koska sieltä löytyy semmoiset muutamat tärkeät hetket meidän elämässä, milloin mä muodostan niitä uskomuksia tai milloin mä muodostan niitä ohjelmointeja, jonka pohjalta mä sitten vaikkapa suoritan ihan hulluna. Taikka, että mä tunnen jatkuvaa riittämättömyyden tunnetta. Mun yhdessä valmennuksessa eräs mies sanoi, että no hei, nyt mä sen tajusin. Mun isä on aina lannistanut mua lapsena. Aina kun mä tulin vaikka jalkapallomatsista kotiin, niin se kysyi, että no paljon hävisitte. Sitten mä aina sanoin, että no 3-0 voitettiin. No sä et varmaan tehnyt yhtään maalia niistä 3. No tein 2, mutta sieltä vielä tuli joku lannistus. Hän tajusi, että se, että hänen lapsuudessa ollut tällainen kasvatusmalli, niin sai hänet suorittaa siellä työelämässäkin ihan hullulaina. Piti näyttää, että vitsi, kyllä mä pystyn siihen. Ja lapsuuden, erityisesti 6 ensimmäistä ikävuotta, on se aika, jolloin me muodostetaan suuri osa niistä meidän ohjelmoinneista tai uskomuksista tai sitä tavasta suhtautua. Sitä voisi tuntua nyt, että apua. No, sille asialle ei voi enää tehdä mitään, mutta voi kyllä. Kun sä oivallat, että ahaa, tämä on se mun juttu, miksi mä vaikka teen näin tai miksi mä kuormitun näin, niin se on jo tosi paljon. Sitten me tehdään vielä yksi sellainen harjoitus, minkä avulla sä pystyt ehkä tähän uskomukseenkin jotenkin käymään käsiksi. Uskomus kuulostaa vähän hankalalta sanalta, ehkä ohjelmointi tai just se tapa reagoida, suhtautua asioihin. Me myös peritään näitä suhtautumistapoja, pelkoja, reagointimalleja ihan jo meidän geneettisenkin muistin kautta. Sodat on edelleen siellä meillä kehossa, solumuistissa vaikuttamassa siihen, millä tavalla me reagoidaan asioihin. Me halutaan olla täydellisiä, me halutaan tehdä oikein. Suomalaiset haluaa tehdä oikein ja hyvin ja täydellisesti. Ja se on ehkä yksi malli, mikä meitä monesti kuormittaa. Yksi nainen sanoi kanssa, että hän huomasi, että tällainen uskomushan hänellä on, että hän on aina ajatellut, että hän on huono esiintymään. Ja se tulee kanssa sieltä koulumaailmasta. Ja tämä on rajoittanut häntä sillä tavalla, että hän ei ole edennyt esimiesurallaan niihin tehtäviin, joihin sisältyy sitä esiintymistä. Että apua. Ihan hullua. Ja näissä uskomuksissa on se hauska piirre, että ne ei ole yleensä totta. Me ollaan uskottu ne koko meidän elämämme, mutta se ei ole totta. Se ei ole totta, että sä oot huono esiintyjä tai se ei ole totta, että sä et ole ikinä riittävä. Niin nyt ota ihan sekuntia ja mieti, että mikä on sulla se uskomus, mikä sua kuormittaa. Onko sulla jatkuva riittämättömyyden tunne tai koetko sä jatkuvasti syyllisyyttä jostakin tai mikä saa sut aina sinne ihan rajoille. Ja mielellään, jos löytyy
sieltä webinaaristakin ideoita ja ajatuksia siitä, että mikä on se mun isoin kuormittava uskomus minusta itsestäni ja mun ympärillä olevista olosuhteista. Sen oivaltaminen pelkästään niin tekee sen näkyväksi ja sitten sitä voi lähteä vähän kyseenalaistaa, että ei tämä välttämättä olekaan totta. Mä oon koko elämäni uskonut vaikka, että mulla on ruma nenä ja ei se välttämättä olekaan totta. Se on ihan jees, mun nenä on ihan ok. Jes. Kun me oivalletaan näitä uskomuksia ja me raivataan sitä stressiä, niin sieltä alkaa tulla sitä iloa ja innostusta ja kiitollisuutta. Mikä sitä sellaista iloa yleensä syö, niin sä tiedät, että silloin kun sulla lähtee vähän mopo käsistä ja sä oot liian kuormittunut, niin sähän et ole kauhean iloinen ja innostunut silloin. Etkä sä pysty myöskään olemaan silloin kauhean myötätuntoinen. Sä et pysty kuuntelemaan sitä toista ihmistä silloin, kun sun aivot on taistele- tai pakenetilassa, niin sua ei kiinnosta. On tutkittu, että jos sä stressipäissä katot mua, seuraat mua, niin sä et pysty kokemaan minkäänlaisia myötätunnon tunteita vaikkapa mun kiireeseen tai mun kuormitukseen. Mutta silloin, kun sä oot itse vähän vähemmässä stressissä, niin sulla on kyky empatia ja sä huomaat, että ei vitsi, tullakin on kiire. Tullakin on kaiken näköistä kuormaa siellä. Ja jotenkin tämän kaiken ehkä kuitenkin se syvin ydin on myös siinä, että me opitaan suhtautumaan armollisesti itseemme. Se, että me ajatellaan, että mä oon ihan riittävän hyvä. Mä muistan sen hetken, kun mä tavallaan jotenkin ihan mulla lamppu syttyi. Mä oon ihan siivoushullu ollut semmoinen täydellisyyden tavoittelija siellä kotonakin. Ja kun mä olin ollut tosiaan siinä pisteessä, että mä en jaksa tätä mun elämää enää, niin yhtäkkiä mä vaan tajusin, että itse asiassa nyt tässä tilanteessahan just vaan riittää se, että mä pidän nämä lapset hengissä ja itseni hengissä. Mun kodin ei tarvi olla mistään Glorian kodista tai ei tarvi olla täydellistä. Se riittää, että me ollaan hengissä, meillä on katto pään päällä. Ja se vapautti ihan mielettömästi. Jotenkin mä toivon, että sä tänään löydät itsestäsi vielä sen sun rajoitteen ja pääset ikään kuin kattoon sitä silmiä ja toteat, että se ei olekaan ehkä totta. Tehdään nyt semmoinen 3 minuutin harjoitus, jonka avulla sä ehkä voit tätä tunnetta vähän lievittää myös. Ota mieleen se asia, mikä stressaa sua yleensä, vaikkapa just se joku sun uskomus. Voit vaikka sulkea silmät. Ja kun sä ajattelet sitä sun uskomusta tai stressin aihetta, niin miltä susta tuntuu? Sä ehkä tunnet sen tunteen myös jossain kohtaa sun kehoa, saattaa tuntua rintakehässä, ahdistuksena, vatsassa. Ja ajattelen nyt, että tämän seuraavan 3 minuutin aikana mä tätä tunnetta ja tätä stressin aihetta mä koitan lievittää ja tilalle saisi tulla jotain ihanaa rauhaa ja kiitollisuutta tai jotain, mitä sä nyt oikein paljon kaipaat. Tuo molemmat kämmenet sydämen päälle. Hengitä tätä syvää hengitystä sinne pallean asti. Koita aina pidentää sitä uloshengitystä. Ja ota nyt mieleen 3 minuutiksi niitä asioita, joista sä oot tässä hetkessä tänään just kiitollinen sun elämässä. Mistä sä oot kiitollinen just nyt? Pidennä uloshengitystä. Anna ylipäätään sen hengityksen virrata mahdollisimman vapaasti. Sitten tuo molemmat kämmenet otsan päälle. Pidä hartiat ihan rentoina. Pidä se hyvä hengitys mukana ja ajattele niitä asioita, joista sä oot kiitollinen just nyt. Sitten tuo kämmenet päälain päälle, edelleen hartiat rentoina ja hengityksessä koita pidentää sitä uloshengitystä.
Ja ajattele semmoisia asioita, jotka saa sut hymyilemään. Niitä on varmasti monta. Tuo vielä lopuksi takaisin siihen sydämen päälle ja kiitä mielessä tätä sun ihanaa kehoa tästä rentoutushetkestä. Tämä on vielä muutama syvä hengitys. Hyvä. Tällaisten helppojen harjoitusten avulla sinne työpäivään ja arkeen ylipäätään sä voit tuoda niitä palautumisen hetkiä ja sitä armollisuutta itseään kohtaan. Mä arvostan itseäni niin, että tätä palaveria ennen mä hengitän nyt sen 5 minuuttia, 2 minuuttia edes. Sen ei tarvi olla se vaikeampaa, sen ei tarvi olla mikään viikon meditaatioretriitti, mihinkä sä meet, vaan sä voit siellä arjessa jo välittömästi voida paremmin. Eikä niin, että illalla sitten viimeisenä taikka sitten viikonloppuna tai kesälomalla vasta palaudun ja toivun. Mulla ei oikeastaan muuta sanottavaa. Kiitos, että olit mukana ja ihanaa iltapäivää. Vielä yksi mielenkiintoinen puheenvuoro tulossa ja mukavaa unelmien työpäivän iltapäivää. Kiitos.